Mulla on huoli, joka on myös yhteiskunnan yhteinen huoli. Miten saada lapset liikkumaan? Helena Ahti-Hallberg. No, me tarvitaan hirveän hyviä valmentajia. Valmentaja innostaa, valmentaja pitää kiinni lajin parissa ja se tieto ja taito, mikä valmentajalla on, niin se pitää olla niin hyvin koulutettua, että meille tulee terveitä urheilijoita ja semmoisen kestävän kehityksen kautta luodaan kaikille lajeille hyvä pohja. Mä oon Helenan kanssa samaa mieltä, että on kaksi asiaa. Yksi on se, että jos sä haluat jossain hyväksi tai pysyt harrastustoiminnassa pitkään, yksi on se, että kuka sua ohjaa. Ja se on joko valmentaja, opettaja tai jossain vaiheessa vanhempi, joka pystyy ohjaamaan. Toinen on se tila, että missä tapahtuu, onko meidän niin kuin koulujen pihat, kirkot, urheilutilat sellaisia, mitkä kannustaa ihmisiä liikkumaan. Niin nämä kaksi tarvitaan, jotta pysyy harrastustoiminnassa tai tulee siinä hyväksi. Niin. Aki Riihilahti, Suomessa on 1,3 miljoonaa ihmistä mukana urheiluseuroissa. Mitä siellä voitaisiin tehdä kenties yhteistyössä sen suhteen, että varmistetaan, että ainakin mahdollisuus liikkumiseen olisi? Joo, jos ajatellaan, että 1,3 miljoonaa tosiaan kuuluu urheiluseuraan, se tekee sitä varmasti isoimman kansanliikkeen ja se tarkoittaa, että siinä on myös iso mahdollisuus, että kolmas sektorihan pystyy tekemään sitä, mitä välttämättä aina vanhemmat ei jaksa ja koulut ei enää tee, niin että me pystytään liikuttamaan ihmisiä, lapset tulee vapaaehtoisesti sinne ja silloin niin kuin sellainen, se ei pelkästään niin kuin että siellä joutuu olemaan, vaan siellä halutaan olla, niin sehän on hirveän iso mahdollisuus. Ja nythän esimerkiksi vaikka iltapäiväkerhotoiminta, joka tapahtuu koulujen tiloissa tai vaikka kirkon tiloissa, niin sehän on erinomainen tapa, millä kolmas sektori voi liikuttaa lapsia niin kuin aika laajamittaisesti oikeaan aikaan ja niin, että niille jää siitä hyvä yhteinen kokemus. Helena, onko niin, että vaikka yhteisöt tekisivät mitä, niin on yksi asia, mitä ei voida korvata, ja se on lapsen oma into? Lapsen oma into myöskin tarttuu vanhempien innosta ja valmentajien innosta. Että kyllä jos meillä on hyvät tukijoukot ympärillä, niin se lapsen into kasvaa ja sitä voidaan ruokkia. Mutta että täytyyhän se semmoinen palo ja halu harrastamiseen omaan lajiin löytyä lapsesta myöskin itsestä. Mutta kyllä mä uskon, että sitä voidaan ruokkia hirveästi. Joo, ja Helena, musta toi just noin. Mutta meidän niin tehtävä vanhempina ja muun on niin altistaa se siihen, että se mahdollistuu ja tulee tavaksi. Nyt mun ehkä iso virhe aikuisena on ollut se, että lapsilla on ollut kännykkä, älypuhelin ja siitäkin voi tulla tapa. Ja se on ehkä mun mielestä aika pelottava suuntaus, kuinka paljon ihmiset on tällaisilla älylaitteilla, kun tavallaan me voitaisiin, mulla on ainakin nyt ruutu aika hyvin selkeä, että tästä, siitä ei neuvotella, koska sitten me pystytään altistamaan heitä ja saamaan sitä tapaa ja sitä kautta se innostuminenkin tulee. Niin, kyllä meillä on aika iso vastuu vanhemmilla, että minkälaisiin tapoihin me meidän perhe niin altistetaan. Ja lapsilla on hirveän tärkeä onnistumisen kokemus, että kaikkihan me halutaan elämässä onnistua, niin sitten kun me luodaan niitä mahdollisuuksia siihen onnistumiseen, niin me saadaan kyllä onnellisia liikkuja. Helena ja Aki, kiitoksia.